Ja hartiat kääntyy ympyrän mukaan ja rentoudut vaan. Pikkusen taitat taas polvesta pohjetta taaksepäin. Noin. Vähän siirrät käsiä yhteen. Noin. Ja sit voit taas tehdä siirtymisen ja mahdollisimman paljon taas istuntaa ja ohjasta tarvittaessa. Oikein, nyt se lyhenti ensi. Ja sit vasta siirtyi ravi eikä lomppassu sillä, että se vaan puotti itsensä. Sit taas käyntiin. Jos se lähtee itse ravailemaan, niin vähän nyppäset. Sitten kun se suostuu kävelemään, niin sit vasta nostat. Noin. Hyvä. Ihan oikein. Se tulee vaan tänne. Ei? Hyvä. Sit kun nyt voit nostaa. Hieno nosto. Ei haittaa, vaikka se menee reippaammin. Yrität vaan mukautua sinne, rentoudut, päästät ohjia ja mietit, miten sä siellä oot. Olet kyllä tosi hyvin suorassa. Pikkusen vielä, jos taitat polvesta jalkaa taaksepäin. Siinä.